Täällä Panasonic NVHD620 luotto VHS-nauhuri on nyt vähän tässä työn alla, kun se on ollut erittäin kovassa käytössä jokuisen vuoden ja jokunen tuhannen kasettia sillä on pyöritetty, mutta nyt se vähän pientä oikkulaa tuossa rupesi tekemään, kun sitä ei ole moneen kuukauteen nyt tässä tarvinnut taas käyttää, kun nyt on ollut nuo JVC-käytössä, mutta nyt pientä herättelyä tänne tein, niin nyt se rupesi taas nauhaa ottamaan sisään. Alkuun se teki sitä, että se otti nauhan, mutta tuo ei lähtenyt pyörimään. Ja tuonne päin vähän tein kohteen vivustoa vähän hiukan herätystä, niin kyllä se nyt lähti taas pyöriin ja nyt se nauhakin pyörii ja myöskin kun se ei kelannutkaan, nyt se sitten taas lähti sitä kelaamaankin siitä. Mitä siellä nauha liikkuu. Ja VHS-nauhurit, muistakaa, kellä on käytössä niitä, niin niitä täytyy aina käyttää. Että yleensä jos ne monta kuukauttakin on käyttämättä, niin oli sitten vanha taikka uusi, niin ei se hyvää siitä tykkää, että nämä ovat kovaan käyttöön tehtyjä. Pientä huoltoahan ne tarvitsee aina, mutta kyllä mä näihin enemmän luotan kuin noihin DVD-soittimiin, että ne on vähän semmosia leluja, mitä niitä on tehty, että niitä monta kertaa on mahdoton kyllä korjata. Siltä kertaa, kun ne menee ne laserjutut rikki, niin kyllä ne sitten saa heittää roskiin. Tai mä tietysti säilytän ne tuolla ihan museoa varten, mutta olettaisin näin, että varmaan teistä moni muu heittää ne tähän roskiin. Tai vie johonkin hyötyjätteeseen siis. Joo, kyllä tämä nyt ainakin tuntuu, että mä lähti tosiaan pelittämään ja sitä tuottaa. Tuhon sitten kaveriksi JVC viereen ja pistää nauhoja pyörimään, koska tässä tuli nyt taas tuolta reissusta aika paljon kasetteja mukaan. Ja ne on nyt kaikki käytävä läpi ja testattava. Ja nauhurit täytyy toimia. Mutta hei, tällä mennään ja jatketaan tästä ja palaamme taas seuraavalla videolla. Se on kaikille. Moi!